Toi vai? Niin. Hieno. No siinäkin on työväenopistoa jotain. En tiedä, onko siinä enää, mutta täällä on oikein koko rakennus. Siinä pudottiin matkalla. Voinko ottaa tästä? Sulla on niin hyvä tausta. On mitä puita tuolla on tuommoisia. On, hienoja. Kesällä tulee pienet tukkut. Ja tuolla on semmoinen, kun olisi se vimma, tuolla lukeekin musta lappu tuolla. Niin siellä saat kaikki askarella nuoret. Kato juuri vimma, niin se on tosi joku tarina. No niin, mummi esittelee uuden asuntonsa. Ei, oli asuntonäyttö, oli hyvältä tuntui. Nyt mennään pankkiin. Joo. Kato mikä kuva tuolla. Tässä on joku erikoinen restaurantti. Se on se pohjapuolella. Onko se joku oikein niin kuin... Suomen pohja. Suomalainen pohja. Kato, se on nyt äveriette. Ei sinne meikäläinen. Kyllä luki suomalainen pohja. Se on se toinen. Joo. Täällä oli, että se on toi Jentman. Sitten kun on bisneslounas, niin pitää käydä sitten tossa. Niin. Katsotaan, se Leninin patsas, kato, ensin se pistettiin pakettiin ja nyt se on viety pois. Joo. Siitä oli paljon kirjoitusta. Tässä se oli. Ai jaa. Tässä. Tässä. No meepä siihen sitten. No ei. Mä pit istu, kun menee vielä. Joo. Siinä on. Kuitteliko sä, että tässä oli Leninin patsas ennen? No, olkoon rauhassa. Kai siihen tulee joku rauhanmerkki sitten. Joo. Seinä on vähän mennyt pahasti ja kuorikossa. Vai onko se video? Onko se niinku, että täältä tulee video tänne? Piirtoheitin tai joku tommoinen. Missä se heitetään? Ei se, se on niinku kuvattu video. Jaa, se on video. Voiko se olla niin? Ai siinä on kamera vai? Eihän se, missä näistä mistä tuu? Siitä tuleekin varmaan. Niin täältä tulee, mutta tuleeko sieltä myös kuva? Pitää selvittää tämä mysteeri. Ennen mä vaan koskin tuohon valoa. Thank you.
piirustuskelineet, mitä täällä on. Turun vanhin talo, ymmärtääkseni. Pitkä päivä. Oikein kivat tunnelmat ja hyvät ilmat. Joo. Tuolta tultiin, otin sieltä tonne päin kuvaan. Sieltä tultiin ja toiseen kukkulaan mentiin. Noin. Maalaistyttö täällä ihmettelee, kun on hienoa. On tässä vähän nyt liikuntaa tullut, sellainen tunne on. Joo. Ei mitään paljon olla liikuttu, kun toisesta kukkulasta toiseen. Niin, mutta niin kuin hyvä semmoinen pieni veträys. Mulla on ainakin jo vähän sai lämmikettä. Jaksaa taas. Ja kiva nähdä hienoja rakennuksia ja muuta. Vähän sateinen ilma. Niin, semmonen lempeä, vähän väsynyt. Ja nyt me mennään musiikkiesitykseen. Sinun pitää sanoa, että tavoitteet Mä oon nyt ihan turistina. Niin. Howdy.